Olen saapunut tänne Kannuksen lukioon ja aion nyt selvittää, mitä apit 2012 ovat joutuneet kärsimään. Kaikki alkoi 3 vuotta sitten, kun he astuivat sisään tähän lukioon. Tämä on heidän tarinansa. Ekaksi tultiin innolla lukioon ja sitten huomattiin se karu totuus, että kirjat oli todella kalliita ja sitten oli nää satana vitun perkeleen portfoliot, joita ei koskaan voi saada ajoissa valmiiksi. Lopulta se johti siihen, että lukeuduttiin mustiin ja unohdettiin hygieniasta. No, mä olin yläasteella semmoinen kiltti tyttö, että en mä paljon ollut kylillä iltaisin, mutta sitten kun mä tulin lukioon, niin mä ajoin vähän huonoa seuraa ja pitihän sitä johonkin, niin sun rukki hukuttaa, että kun oli niin paljon töitä, että ykkösen se lähti sillä aika viattomasti, että oltiin viikonloppuisin, jos oli jollain synttärit tai joku vappu tai tämmönen, mutta sittenhän se pikkuhiljaa alkoi lähteen käsistä, että kakkosena sitä juhlittiin jo Kasakstanin itsenäisyyspäivää ja olihan se vähän sillä, että kyllä sitä vähän tuli huono olo ja oli se nyt vähän tyhmää ehkä yhtä ajatellaan, mutta kyllä se ehkä, sitten jotain lukio loppuun, niin ehkä me parannin tästä, että kyllä se sitten tunnelin pääsi olla luo. Toisen vuoden alussa esiintyi uusia ongelmia. Opiskelijoilla ei ollut enää koulukyytejä. Apit ovat kertoneet myös muita hämmästyttäviä tarinoita. Nimittäin ensimmäisenä toisen vuoden opiskelijat ovat saaneet ilmaisia koulukirjoja ja läppäreitä. No, päivää ennen toka vuoden alkua tuli kirje kotiin, että ei enää kyytejä heru, että koittakaa jotain keksiä. No, sitten piti liftata ja huomasi, että mitä vähemmän on vaatetta, niin sitä paremminhan se kyyti sitten irtos. Sitten tuli jalkaan semmonen pikku kuolio, kun piti nostella sitä hametta ja vilauttaa säärtä. Me apit ei tosiaan saatu niitä kirjoja täältä koululta, niin meidän piti itse hankkia rahat niihin ja mulla ei ollut varaa ostaa niitä, niin sit mä päädyin sellaiseen päätökseen, että mä jouduin myymään mun munuaisen. Olihan se vaikea päätös, mutta jotain mun piti tehdä. Sit niillä rahoilla mä sain nipin napin kaikki kirjat, mitä oli kerrottu, että niitä tarvii. Sitten mä menin yhdelle kurssille ja siellä sitten tarvikin yhden kirjan, vaikka sanottiin, ettei tarvi. Mun rahat oli loppu. Sitten mun piti alkaa painaa 2 duunia koulun jälkeen. Ja sitten siinä kävi niin, että mulle tuli burnoutti. Opiskeluuupumus eli burnout on pitkittyneen stressin seurauksena kehittyvä häiriötila, jota luonnehtii uupumusasteinen väsymys, kyynistynyt asenne opiskelua kohtaan ja heikentynyt itsetunto. Burnout ei ole sairaus, mutta siihen liittyy riski sairastua muun muassa masennukseen, unihäiriöihin, päihdehäiriöihin ja stressiperäisiin somaattisiin sairauksiin. Opiskeluuupumukseen liittyviä olosuhteita luonnehtivat liialliset vaatimukset yhdistyneinä vähäisiin voimavaroihin. Erityisesti liian suuri työmäärä, vähäiset vaikuttamismahdollisuudet, koettu epäoikeudenmukaisuus ja koulun alhainen lämpötila sekä äidinkielen portfoliot sekä fysiikan ja kemian työselostukset ovat yhteydessä opiskeluuupumuksen kehittymiseen. Burnouttia voi hoitaa esimerkiksi opettajan toimesta vapauttamalla oppilas työstään, antamalla hänelle hyviä arvosanoja, antamalla satunnaisia vapaapäiviä ja päästämällä oppilaat kokeesta hänen suoriuduttuaan kokeesta, ettei oppilaan tarvitse tuhlata kallisarvoista aikaansa luokassa tyhjän panttina istuessa. Jos tuntuu, että väsyttää, tuu kysyyn, niin mä pistän 2 viikkoa lomaa. Kaiken tämän lisäksi heidän rakas ryhmänohjaajansa Virpi ja äidinkielen opettaja Marianne Typpö hylkäsi heidät. Tuntuu vaan niin pahalta. Tuntuu, kun meidän äiti olisi viety. Tuntuu, kun ei olisi riistetty kodin lämmöstä ja elämän valo olisi hiipunut. Joukossa olimme vahvempia ja nyt olemme helpompia kohteita julmalle maailmalle. Kyllähän tiedätte, miltä tuntuu, kun aamulla
Kello se oli 7:00 ja sitten sä painat sitä torkkunappia ja sitten sä heräät uudestaan. Kello on 7:55. Sitten tulee niitä inhottavia juttuja, meneekö kouluun vai jäänkö nukkumaan. Kyllähän se yleensä käy niin, että käännen kylkää ja jään nukkumaan ja sitten selitän opettajalle, että olin sairas. Pahaltahan se tuntuu, tällainen valehtelu opettajalle, mutta tämä lukio nyt on tehnyt sellaista huonoa vaikutusta, että ei jouduttu pinnaamaan ja lunttaamaan ja kaikkea sellaista, mitä ei ehkä muuten tulisi tehty. Onhan sitä opettajalle erilaisia syitä selitetty, kuten mahakipua ja lunssaa ja välttämätön kissan hautajaiset tai muuta sellaista potaskaa, mikä ei muuten nyt olisi totta. Ja ainakin minun ystäväpiirissäni lähes kaikki ovat ajautuneet tähän hirvityksen partaalle. Löysin täältä koulun pihalta tällaisen lumimajakylän. Aion nyt mennä ottamaan selvää, mistä oikein on kyse. Anteeksi, mutta... Hei, haluaisitteko te jotenkin... Anteeksi, mutta haluaisitteko kommentoida jotenkin? Hei, haluaisitteko te sanoa ei. Tähän jotain? Ei. Entäs te, Abi? Onko teillä jotain sanottavaa? No mulla on kyllä tässä justiin työt kesken. Mä sulatan meille lumesta juomavettä. No, mutta voin mä sanoa, että jos tää jää vaan meidän väliseksi. Joo, totta kai. No, meille ei tarvita asuntoja tältä lukion puolelta. Että. Sitten kun mä asutaan niin kaukana, niin me ollaan sitten päädytty tämmöiseen lumikylään, että tästä on helppo kulkea koulussa. Että ensi vuonna kuulemma niille tarjotaan asuntoja, että onhan se sitten kiva, ettäkö niilläkin on sitten paikka mihin mennä. Että on tää elämän välillä vähän rankkaa, mutta kyllä sitä kun tääkin lunta tarpeeksi vispaa, niin tulee niin paljon kitkaa, että kyllä se sitä sitten sulaa. No entäs, mitä te syötte täällä näin? No, minun kämppikseni on juuri lähtenyt metsästämään meille riistaa. Siis tää on ruumiin osa. Käsi! Napa! Sitten siihen loppuun tulee niinku napa, eläin. Koira! Haukka! Hiiri! Sellainen. Kissa! Reppumerkki! Kettu! Napakettu! Oikein napakettu! Mahtavaa! Kyllä mä oisin tiennyt! Mä nukuun! Täällä me aina vietetään aikaa ja ollaan kavereitten kanssa. No ykköset ja kakkoset on eristänyt meidät tänne totaalisesti. Kohta ne alkaa taas me luomaan tuolla. Eipä me paljon kavereita täällä saa. No mullakin menee Facebook-kaveria. Taas jouduttiin lattialle istuu, kun ei ole täällä oikein paikkoja, kun nuo ykköset ja kakkoset vie kaikki paikat aina. Ja sitten nuo säkkituolit, niin ois ollut, mutta kun kakkoset vie ne aina sinne vessaan eteen. Ja sitten sinne vessaankaan ei pääse, kun se on paras vessa, niin sitten sinne ei voi mennä. Tytöt, onko teilläkin vielä vähän paha oloista viime viikonlopusta, kun me ei päästy sinne kameraan? Sinne, mikä se oli? Se kamera on... No se kumminkin, kun ne sai kokeilla, miltä tuntuu, kun on niin kuin ottaa kaikkia aineita. Kun meidän oli pakko kokeilla itse. Joo.
Tuntuu vieläkin aika pahalta. No joo. Niin ja ne valinnaisaineet, että eihän me mitään hauskaa saatu valita. Kaikkia matikkaa ja äidinkieltä vaan ja filosofiaa. Että ei tullut köksän kursseja meille ja ei Ateena kurssia eikä Venäjää eikä mitään. Niin ja miten se oli se päivän lukiosa, kun me vaivalla tultiin tänne tanssiin niitä vanhojen tansseja ja sitten me ei saatu pizzalahaa korttia. En mä ois tänne muuten tullut, kun mä luulin, kun ne edellisekin sai. Niin mä luulin, että mekin saadaan pizzaa, mutta ei me mitään saatu. Ei yhtään mitään. Niin ja ne tuutorpajat oli aivan kauheat. Mua hävetti niin pitää niitä päälle. Sitten ne kakkosilla oli ne hienot uudet. Niitten pajat ei edes kutittanut. Voi Mari, älä nyt. Älä. Kyllä se tästä vielä. Älkää valitte, kun onhan meillä ollut hauskaakin. Was ist los? Es ist Party angesagt. Die Saison ist eröffnet, es ist ein wahres Spektakel. Denn alle kommen, weil es abgeht. Das ist eine riesengroße Party. Reiß die Arme in den Himmel und schwenk sie über den Kopf. Mann, wir sind erst am Ziel, wenn der Schweiß von der Decke tropft. Die Wände schwitzen, alles dringen, alles was wir lieben. Wir lassen uns das gottverdammte Feiern nicht verbieten. Wie ein kranker Haufen raufen wir uns Atzen, lasst es krachen. Die Spießer sind geschockt und packen ganz schnell ihre Sachen. Wir lassen uns nicht verarschen, wir tanzen und wir toben. Hebt die Hände nach oben und dann lasst uns Disco Pogo. Disco Pogo. No nii. Onhan mulla vielä se toinen mun monen jäljellä.